Vaihtoon lähteminen on aina jännää ja joskus jopa stressaavaakin homma. Etenkin pakkaaminen ja päättäminen mitä ottaa mukaan. Mä olen utulähettäjä Sienna ja tässä olisi mun 10 vinkkiä, mitä kannattaa ottaa mukaan vaihtoon. Ensimmäisenä listalla on tietenkin adapteri. Kaikkiin kohdemaihin tätä ei tarvita, joten kannattaa aina varmistaa polttimäärät. Toinen asia on jatkojohto. Saat sen avulla kaiken elektroniikan kiinni samanaikaisesti ja tarvitset vain yhden adapterin. Kolmas tavara ovat liinavaatteet. Järjestä laukkuisi tarpeeksi tilaa mukavimmille ja pehmeimmille lakanoillesi. On kiva nukkua tutuissa lakanoissa. Neljäntenä on hiusten kuivaaja. Tätä ei välttämättä kaikki tarvitse, mutta on helpompi olla kotimaan pistoke föönissä, että se toimii myös sitten Suomessa takaisin tultaessa. Viides asia on sinun mukavimmat kotivaatteesi. Näillä vaatteilla voit sitten rennosti oleskella kotona, opiskella kirjastossa tai vaikka hilpasta lähikaupassa tai mennä kaverin luo kylään. Pääasia, että niillä on mukava oleskella. Kuudentena tavarna on tohvelit. Etenkin opiskelijakämpät eivät aina ole kaikkein puhtaimmasta päästä, joten on kiva olla sisätossut, jotta sitten säästää sukkapyykissä tai olla mukana suihkutohvelit, ettei tarvitse sitten paljaan jalon juoksenella kylmällä lattialla. Seitsemäntenä on villasukat. Voisin vannoa, että aika varmasti lähes kaikissa vaihtomaissa asuntojen lattiat ovat kylmiä ja vetoisia. Pakkaa siis mukaan lämpimät ja kotimaiset paksut villasukkasi, jotta varpaasi eivät sisätiloissakaan palele. Kahdeksantena tavarana pakkaa mukaan se pieni ensiapupakkaus. Tämän voit tuunata omien tarpeidesi mukaan. Olisi sitten pienet kynsisakset, neulaa ja lankaa, puranaa, plaastareita, vaikka kynsiviila. On kiva olla jonkinlainen hätäapupakkaus kaiken varalta. Yhdeksäntenä listalla on pieni apu kotiikävän sattuessa. Pakkaa mukaasi jokin hyvä välipala tai kuivamuona, josta tykkäät ja mitä ei ulkomailta saa. Oli se sitten Fazerin sininen suklaa, ruisnapit, näkkileipä tai vaikka jauhettu kardemumma. Sitä ei muuten esimerkiksi Iso-Britanniasta saa. Pääasia, että se on jokin kiva syötävä asia, jota tiedät tulevasi kaipaamaan vaihdon aikana. Kymmenentenä ja viimeisenä listalla on tärkein asia, korvatulpat. Näitä saa myös lentokentältä, mutta ne ovat yleensä tosi kalliita, joten niitä ei kannata sieltä ostaa. Kannattaa pakata ne siis saman tien mukaasi, koska voit tarvita niitä jopa ensimmäisenä yönä. Nämä pienet napit varmistivat ainakin minulle hyvät yöunet vaihdon aikana. Siinä ne sitten olivat. Tässä olivat minun vinkkini vaihtoon lähtiöiden matkatavaroiden pakkaamisesta. Vielä viimeisenä haluaisin lisätä kaksi asiaa mukaan pakattaviksi, jotka eivät vie yhtään tilaa. Ota mukaasi positiivinen ja avoin asenne, niin pärjäät vaihdossa ollessasi mistä tilanteessa tahansa ja saat upeita kokemuksia mukaasi. Toivotan hyvää matkaa kaikille vaihtoon lähtiöille!